Täällä on joulupukki, kuka on siellä? Mike YouTubesta. Emilia Helsingistä. Kuka Emilia? Miten on teidän aatto lähtenyt käyntiin? Huonosti on lähtenyt. Kerro. Meillä oli viime yönä kova lumimyrsky. Katto irtos, talo sortuu. Ai siis piparkakkutalo. Ei kun meidän talo. Se missä mä asun. Tuskin Helsingissä lunta onkaan, vai onko? Mistä mun pitäisi se tietää? Mut joulupukki lupaa. Mutta täällä lukee, että haluat laulaa pukille jonkun laulun. Mä haluaisin laulaa Nicki Minaj ja Anacondan ensimmäisen säkeistön. Pukki ottaa oikein kuunteluasennon tähän ja rupeaa kuuntelemaan Varpusta jouluaamuna. Nyt. My anaconda don't. My anaconda don't want none unless you got buns on. Toy named Troy used to live in Detroit. Big dope, leader money, he was getting some coin. Was in suits out with the law, but he lived in a palace. Fought me Alex and McQueen, he was getting me stylish. Now that's real. Kiitos. Se oli tunnelmallinen laulu. Kun se rakennettiin sitä piparitaloa, niin onko se nyt valmis jo? Meidän talo romahti. Et sä kuullu? Niin saattaa käydä. Myös piparitalolle. Mutta ei normaalille talolle tietenkään. Haluatko lähettää terveisiä? Hyvää joulua Jeesukselle 2014 vuotta ja vieläkin menee vahvasti. Joulut myös Buddhalle, toivottavasti pääsee tulos jouluksi ja Brad Pitt, sä oot mun esikuvaa! Ehkä Brad Pitt kuulikin tuon internettiin. Voi seurata myöskin Yle Areenassa kaikkialla maailmassa. Brad Pitt, kuulitko? Sulla lähetettiin jouluterveiset. Kuuli. Hyvää joulua. Niin, siitä mun talosta vielä olisiko mahdollista? Brad Pitt. Toki katselee tätä. Ehtimiseen.